kevät on tullut Kumpulaan. Mitäs nyt? Tulipalo. Taivahan talikynttilät. Voi ei. Jymykellot. Mutta ilman jymykelloja ei tule jymyhunajaa. Jymyhunajaa on enää 3 purkkia, joten voin käyttää sitä vain äärimmäisessä hädässä. Meidän on saatava lisää jymykelloja. Hei, Pipi, pitääkö meidän taas lähteä jollekin seikkailulle? Roistot laittavat tuulemaan. Kasimir Kettu keksii ovelan suunnitelman. Kun te varastatte karkkia ja kaikkea muuta, minä pysäytän teidät ja kaikki luulevat, että minusta on tullut kiltti. Kiltteys on ihan tyhmää! Minusta tulee kaupungin uusi sankari ja minä vien Bamsen paikan! Täältä tulee Kasimir teitä pelastamaan! Nyt jymyhunaja on loppunut. Nauttikaa seikkailusta! Ehtivätkö ystävämme takaisin ennen kuin Kasimirin suunnitelma toteutuu? Ja kuka Bamse on ilman jymyvoimiaan? On pakko yrittää. Tule mukaan uuteen seikkailuun, Bamse ja jymykello.